tällä kertaa me lähdetään Antin kanssa pelkästään kahdestaan tuonne Etelä-Suomeen. Me lähdetään Kuopioon yhden Juhon luokse sen miljoona kartanoon asumaan sunnuntaihin asti. En muistanut sanoa siis, että Juholla on synttärit tuossa perjantaina, niin mä ajattelin ostaa se tämmönen synttärisurvival-kitti. Oikein hyvää huomenta, vaikka kello on tässä jo 3 päivällä. Meillä on ollut tämmönen pikku tämmönen aikuisten hetki päässä, kun eilen oltiin tuolla Kuopion yöelämässä, niin tässä on ollut pikku olotiloja aamulla, niin nyt on 3 ja päästiin vihdoin liikenteeseen. Ollaan me tässä oikeastaan käyty Heseessä aamulla ja vaikka missä etsimässä parkkipaikkaa, koska me sain siis 60€ sakot, kun me jätin tuohon Juhon talon eteen tuota auton, niin sieltä tulee takaa poika, joka on ollut meidän kanssa, Eero. Ja me ollaan siis nyt menossa tuonne Kuopion Puijon tornille. En ole siis koskaan itse vielä käynyt siellä, mutta tuota, se on kuulemma aika perkeleen korkea semmonen torni tuolla Kuopion tuolla jossakin ihmepaikassa. Että sinne aateltiin suunnata ja katsoa nyt mitä me tässä illan päällä aletaan vielä tekemään. Ainakin 4€ pizzoja haetaan ja syödään varmaan ja käydään siellä Puijon tornilla ja katsotaan sitten, jos me lähdetään taas yöelämässä vähän käymään, jos tekee vähän mieli. Liftareita. Otetaanko kyyti? Mutta tuonne bussipysäkille. Oi, oi, mitä helvettiä? Mitä vittua? Mikä, kuka ukkosena juoksee? Mitä helvettiä? Ei saatana, tuleeks se kyyti? Hakataan. Ei vittu, se tulee kyyti. Mitä helvettiä? Mitä, kuka siellä on? Kuka se on? Ei tee oikein kutvanaa tämmönen juoksuminen darrassa, mutta... Kuka sä oot? Meikö Sale? Sale? No helvetti. Äkkiä pois. Mitä helvettiä? Mafia tuli kyytiin missä. Siellä se nyt on. On aika runsas torni. Onko tänne joku sisäänpääsy? Amo. Niin. Hyvä. Joo, niin. Tuolla menee risteilyllä. Se koti on. Ei näe kuin niissä on muu. Se on tuulee ihan vitun kameran, kun tulee puiton takana. Joo. Se on tuolla suunnassa. No ei ihan näy ikkuna. Näkky. Missä siellä on joku tullut suunta? Missä paljon ylöspäin? Onko se nyt oikein katto tasana? Voi tuon niin joku himoitus. Oo. Oh. Antti, tuolla pesäpalokentällä on tyyppi. Näkyy tämmösenä mustina pistellä. Ota vähän klikki. Mulla on koko ajan päällä tää. Missä on Samosen? Se juo näkö tuo. Joo, nyt tuossa testissä, en tiedä kuinka pitkästi näitä portaita on, mutta nähdään tuolla alhaalla sitten. Joo.
2000 years later. Vihdoin ja vihdoin. Jumala, noita portaita oli paljon. Ihan hikivirta otas. Nyt äkkiä pois täältä, ei enää koskaan. Saa nähdä kuinka hirveän makuista pizzaa tuolla. On se ihan ok makuista. Ehkä. Neljän euron pizza. Testissä kemer. Kyllä. Kävä. No Oulu. Mutta Juho, mitäs pizzaa sinä otit? Tämmöistä perus ripulipizzaa. Ripulipizzaa, kun ripulitaat? Tällä lähtee kyllä. Alalla käy siellä tuota... Sipuli. Joo. Sipuli. Ja sieltä tuli Eeron pizza. Meillä ripulimpa. Ei oikeesti. Täällä on tää meikän eksoottinen... Eksoottinen sama... Sama... No. Mikä aina. Ihan kameran linssi huurtuu, kun näyttää niin hyvältä. Nyt käytiin tuolla pizzalla ja pakko myöntää, oli se ihan jees pizza. Ottaa huomioon sen, että se maksoi 5,50€ tämmösen pikku limukan kanssa. 4€ oli pelkkä pizza, mutta juoma siihen niin oli se 5,50€. Me mennään nyt käymään jossakin tuommoisessa, mikä helvetti se olikaan, matkus, joku tuommoinen ostari, mall. Mennään käymään tuommoisessa ostoskeskus. Kiitos Antti. Ei mitään. Ostoskeskuksessa mennään käymään ja katsotaan, jos sieltä löytyisi jotakin. Antti mennä ostaa sukkia, kun sillä on johonkin mennyt kaikki sukat. Ja jes, ei ole tullut parkkisakkoa. Meikä sain siis yhden parkkisakon täällä ollessa 60€ ja kyllä se vähän harmittaa, mutta onneksi ei harmeta kovin paljon. Ja ei siitä sen enempää. Ei siitä sen enempää. Yes. Antti, where are we going? We are going to matkus. Yeah, there is some Swedish candy Ikea. Candy Ikea? Candy Ikea. And there is many shops. There is Jiber shops, Digi, but beer. Yes. I can zoom there if you can. Arkios. If you want to look what shops are here. Strong burgers, herre. Oi, strong burgers. Not yeah, big. Burger King. Oh shit, I have kubongs. Kubongs. Yes. Mennäänkö to stadium? Yes, we can go to stadium if you want. Come, Juho. Juho, come! Oh shit! This is some UFO stuff! Alien! Alien! Don't push door! Aliens are attack! Oh shit, you are a badass! What the fuck is this place? I don't know. We need to study you. Yeah. Why study you? Where is that? There is Petrifan in upstairs. Oh shit! You have good eyes. Siis voiko näitä ottaa kaksi? Ota kaksi, maksa 9,90€. I will take them. Then. Take. Rainbow socks. Maybe some shoes also. There is a very cheap shoes. 30€. 30€. But they are lenkkarit. Lenkkarit are good. Päivän ostokset. Jep. Tähän oikein semmoista jotenkin erottissävytteistä. Sitä perus paskamusiikki. Siellä oli vähän massiivinen. Kukit. Me tultiin nytten takaisin tänne Juhon kämpille.
Meillä on itse asiassa näyttänyt tätä kämppääkään vielä, mutta tuota, Antti osti siis uudet kengät, tämmöset Tonnin Yeezyt. Vois paljastaa teille nyt, minkä näköiset ne tässä on. Ja sieltä paljastuu aivan täydellisen upeat yksilöt, Niken kengät. Ei ollut Tonnin Yeezyt, vaikka saattoi olla vähän otsikossa semmoista osviittaa, mutta oli melkein, oli helvetin kalliit. Todella nätit, jättäkää tykkäys näille Antin Yeezyille. Mitä se Antti siellä? Mitä täällä touhutaan? Se on vähän tuota, täällä pakkasessa. Mitä tämä? Mitä täällä on alkoholia? Ei joo, tää on vettä. Ei se jäätys muuta. No niin on joo. Mitä tämä on tässä astiassa? Siinä on semmoista mehua. Niin. Ja mehua. Onko tuo ihan ekologista pietä? Pakkasta auki. Tää on vettä miehestä tehdä. Niin onko tää se nykyaikainen tuota, jäähdytys? Tuota. Miehestä sanotaan. Niin. No niin, nyt alkaa olemaan tämän päivän viimeistä klippiä. Me lähdetään taas vähän Kuopion yöhön kattelemaan, koska tänään on perjantai ja on kuulemma Kuopion yössä perjantaina erittäin paljon väkeä, niin lähdetään katsoa vähän uutta meininkiä. Vaikka me eilen oltiin, niin kyllä voi toistakin päivää lähteä vähän tsekkaamaan näitä Kuopion maisemia, koska Kuopiossa me ei olla kovinkaan usiasti tai ei käydä täällä kovin usiasti, niin kerran sitä vaan edetään. Jos tykkäsit tästä videosta, painakaa ehdottomasti tykkäystä ja tilatkaa meidän kanavassa, että on vielä sitä tilannut. Ja tuota, eikä tässä muuta. Se olisi tällä kertaa. Morjens!